Ja koira kääntyy sinne päin katsomaan. Älä viittaa. Moi. Älä mene eteen. Uudella kausti kisannut, ootteko te jo kolmosissa? Siskalla vai? Niin. Ei, sillä kyllä juoksu, en mä oo päässyt enempää kuin sen... Mä oon 3 kisaa starttiin sen kanssa mennyt. Nyt se menee vähän hissukseen. Tai en mä tiedä meneekö se hissukseen, mä vaan kattelin. Oi, se onnistui liian hyvin. Mikä se nyt teki? Se ei takakierrinen. Niin, joo. Niin silloin mä ajattelin, että se ohjasi sinne. Muutaman viikon ero oli semmoisen Tibetit-fani, eli ne oli yhteen vuoteen asti ne oli ihan samannäköisiä. Mikä se on siis? Tää on villakoiran russelin, se on pusseli. Oikein sen piti mennä. Välissä vetona toi. Se Ida on Marielin ja pienen valkoinen villa. Kun vähän sais kimmata lujempaa tuolla radalla.